No niin, se on Hupsmoab täällä tänään. Ja nyt tehtäisiin 500 tilaajan spessua. Niin, kuulitte aivan oikein. Hupsmoab on saanut 500 tilaajaa täyteen. Se on aivan huikea. En mä ois ikinä uskonut, että mä saisin niin paljon kuin mä aloitin. Koska mä oon ihan täys amatööri gameplayten suhteen. Ja kaiken muunkin suhteen. Eli joo. Tää nyt on tämmönen, että lähdetään sitten tästä. Tällaisia pelejä mä pelaan, eli Call of Duty Ghosti, Black Ops on nyt lainassa ja MV3 mä pelaan. Sitten tossa on tommonen näyttö, en tiedä mikä näyttö, onks tää joku HP taitaa olla, joo. Siellä on lamppu, jotain mitalle ja sellaista. Sitten tossa on Fujitsun Siemensin tietokone, joka ei pyöritä mitään, eli mä oon kesällä ostamassa uuden koneen. Eli älkää tosta koneesta välittäkö. Ja tossa on mun peliohjaajan, joka on jo mennyt tuolta rikki, jos se näkyy. Pieni halkeama ehkä saattaa näkyä tossa. Tää on se ohjaaja, minkä mä ostin silloin, kun jää unboxasin. Eli joo. Ja sit siinä on mun näyttö, millä mä pelaan, onks toi joku 19-tuumanen. Ja sit tässä on PX2 Turtle Beatsit, eli ihan perus, on toiminut ihan hyvin. Ja silleen. Sit tuolla on mun Capture Cardi Avermedia, ja joo, se ei ihan hirveän hyvin toimi. Mutta ihan ok. Joo. Siinä on mun kovalevy. Ja sit tänne pöydän alle kun mennään, niin siellä on mun PlayStation ja sit siellä on kaikkea johtoi. Mut niinku, joo, kuten mä sanoin, uskon, että tulee kesällä. Ja joo, ei tossa on vielä mun tuoli. Ei siinä varmaan mitään. Nähdään ensi videossa. Ja kiitti kun ootte tilannut mut. Ja uusillekin tervetuloa meikän kanavalle. Toivottavasti tykkäätte. Ja jos pelaatte näitä jotain pelejä näistä, niin laittakaa mulle ystäväpyyntöä Hupsmoabille. Ja anteeksi niille, jotka mä poistin tänään. Ja on muutenkin poistellut, koska mä oon oikeesti tosi masentunut. Kun mä en oo saanut gameplaytä, enkä mä enää oikein osaa pelaa mitään kodeja kunnolla, enkä mä saa mitään hyviä partyja, niin en mä tiedä. Se vaan on turhauttavaa ja sen takia mä oon ehkä poistellut teitä ja ollut ilkeä teille. Mä pyydän tosi paljon anteeksi ja kiitän teitä, että olette jaksanut tukea mua tässä YouTubessa. Ja joo, ei siinä mitään. Se oli Hupsmoab ja toivottavasti tykkäsitte meitsin Game Setupista. Room Setup tulee ehkä joskus myöhemmin, mutta nyt tuli pelkkä Game Setup. Eli se oli Hupsmoab ja moro!